eli noin 2 kuukauden päästä samassa paikassa. Tämä nyt pelattu kisa on 60. järjestyksessä, sen takia me jaetaan palkintoa vähän enemmän. Ja aloitetaan vaikka tuosta Teemerin ryhmästä, mutta onko mä sanonut kaikki, mitä pitää sanoa. No, jätetään ylimääräiset puheet sitten. Arvotaan siinä vaiheessa, kun vierimän mitalistit on jaettu, niin arvotaan sitten eli Emelin ryhmässä tulee saamaan tänään kaikki jonkunlaisen palkinnon niissä järjestyksissä, niin katsotaan, mitä sitten. Voittaja oli maksimipisteen Alvar Isomäki. X-nappula Valo Halman kilpailujohtaja jakaa kultamitalin. Siinä niin. Ja sitten tänne valokuviin, katsotaan kultamitalin noinpäin. Ja toistamalta tulee kaverit siihen noin, tuonne solkua. Hopeaa otti 3 pisteellä Ilakurkan. Ja otti 2 pisteellä Rakhav Raju. Ja kirjapalkinnon saa tässä ryhmä, tämän ryhmän kirjapalkinnon saa